Näin me saadaan seuraavaksi Kiekkolaser U10-joukkueesta haastatteluun sitten Aamos Kaiponen. Terve Aamos. Terve. Teillä on just treenit takana. Mikä on fiilis? Ihan hyvä. Minkä aikaa Aamos on kiekkoa harrastanut? 3 vai 4-vuotiaana aloitin. 3 tai 4-vuotiaana aloitin? Niin. Okei. Mikä on ensimmäinen muistikuva jääkiekosta? Tuleeko joku äkkiseltä mieleen? En kyllä muista. Ei okei, joo. Mikä sai sut innostumaan? Tai mikä tällä hetkellä niinku innostaa? Onko aina kiva tulla reeneihin? Mikä on se motivaatio? No, saa luistella jäällä ja pitää hauskaa. Pitää hauskaa luistella. No, se kuulostaa tosi hyvältä. Onko tänne aina kiva tulla reeneihin? On. No, miten nytkin on vähän syksyjä tällainen, vähän pimenee ilmat ja muuta, niin silti virtaa riittää lähteä reeneihin? Joo. Mahtava. Onko teillä hyvää tuossa joukkueessa, niin semmoinen joukkuehenki? Joo. Siellä on kavereita. Aivan. Onko sulla Aamossa joku suosikki jääkiekkoilija, ketä fanitat? Ehkä Aho. Sebastian Aho, mahtavaa. Mistä kopoot? Meillä on samaa. Joo, Aho on kova jätkä. Mm. On. Tähän loppuun Aamossa, niin sulla on mahdollisuus lähettää terveisiä, niin kelle lähtee Aamoksen terveisiä? Iskälle ja äitille. Mahtavaa. Siinä menee terveiset perinne. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja Vartaveke toivottaa sulle kovasti tsemppiä tälle kaupalle ja muutenkin jääkiekkoharrastuksen pari. Kiitos.